elokuvia katsellessa voisi nähdä, että veitsen heitto olisi hyvinkin tehokasta. Se on semmoinen manoveri, jota nähdään itse asiassa aika monesti. Se vaikuttaa olevan todella, todella letaalia. Sillä usein surmataan vihollisia yhdellä veitsen heitolla, mitä heitetään pakenevien ihmisten selkään, sydämeen, jopa otsaluun läpi. Voidaan nähdä, että veitsen heitoissa tyypillisesti käy joko niin, että se veitsi menee ohi ja jää töröttämään seinään, eikä esimerkiksi osu siihen kahva edellä, kuten monesti voisi odotella, kun se seinä ei ole ollut maali. Toisaalta sitten, kun veitsellä osutaan, niin sillä näyttää olevan todellisia mahtivoimia, ja impaktin teho on niin suuri, että esimerkiksi ihmiskallon otsassa oleva luu lävistyy helposti. Samoin ikari heitettynä ei koskaan kilpisty tai jää kylkiluihin, tai kun jollain on hyvä ulottuvuus ja aivan älyttömän suuri surmaamiskyky, ja sitä voi tehdä nopeasti, voisi ajatella, että kaikkien pitäisi heitellä veitsiä mahdollisimman usein koko ajan. Toisaalta kaikkien pitäisi kenties heitellä veitsiä. Itsekin olen toki heitellyt niitä. Sitten kuitenkin, kun katsotaan käytäntöä, niin näissä heittoveitsissä näyttää olevan joku ongelma. Heittoveitsissä on yleensä ottaen ongelmana tämä massa. Kun ihminen lyö veitsellä, hänen iskussaan on takana sitä ihmisen massaa, siinä on se käsi mukana ja sitten siihen saadaan ruumiinpainoa mukaan. Ja sen sijaan, kun se heitetään, niin impaktissa on pelkästään tämä yhden veitsen massa ja se voi olla aika vähän. Ja sitten toisaalta, kun sä heität veitsen, niin se sun kätes heittää sen ja sitä veistä ei oikein saa etenemään nopeammin kuin mitä siinä sun kädessä on sitä nopeutta. Ja tätä kautta sitten on hyvin vaikeaa saada tähän heittoveitseen enempää nopeutta kuin mikä siinä on silloin, kun sillä lyödään. Joten sä et periaatteessa oikein saa heitettyä veistä mitenkään sillä lailla, että se uppoo syvemmin johonkin aineistoon kuin miten sä saat sen, kun sä lyöt sitä kädellä. Ja tätä kautta heittoveitsessä oikeastaan lähinnä se etu, mikä on normaali veitse, on se varsin yksiselitteinen. Se ulottuu kauemmas kuin mitä käsi ulottuu. Niin voisi sanoakin, että veitse heitto on aika lailla täyttä ajahukkaa, jos hakee tämmöistä soturikuutta ja käytännöllisyyttä. Ja tämä on itse asiassa jokin, joka on vähintään puoliksi totta oleva lausunto. Ja se tosiaan näkyy jo siinä, että esimerkiksi kun katsotaan historiallista Eurooppaa, kaikilla on ollut käytännössä koko ajan veitsi ja tikari käytössä, ja veitsen ja tikarin käyttöön löytyy hirvittävä määrä aineistoja, lähinnä lähes kaikki manuaalit käsittelee tai ottaa sen esille, ja sitä niin kuin kuvataan sitten, että miten veistä tulee käyttää. Mutta sitten taas veitsien heittelyyn ei ole keskitytty, ja itse asiassa aineistoa tähän ei käytännössä löydy. Mulla on sellainen epämääräinen muistikuva, että mä olisin joskus vuosia sitten nähnyt jonkun yksittäisen kuvan jossain manuaalissa, mutta mä en sitä sitten ole onnistunut tässä etsimään tai löytämään. Olen itse asiassa yrittänytkin tähän videoyhteyteen löytää siihen jonkun referenssi, mutta saattaa olla, että mun mieli on tehnyt tepposia tai sitten tämä lähdeaineisto on jotain todella marginaalista, koska en sattunut tätä sitten löytämään. Tästä huolimatta uskallan siis sanoa, että aineisto veitsenheitosta on todella vähäistä ja se ei ole ollut relevantti osa tästä keskiaikasta tai myöhemmänkään aikaan taistelutaitoa. Tämä on silleen kiinnostavaa, että jonkin verran heittoaseita on käytetty sodassakin. Jos unohdetaan jouset ja lingot, niin voidaan esimerkiksi huomata, että heittokirveistä löytyy materiaali. Esimerkiksi tämä Francesca-heittokirvestä on käytetty jonkin verran Merovingin aikana. Mutta heittoveitsen käytöstä ei löydy samanlaisia joukkoja, että ei ole vastaavasti otettu 30 tyyppiä, jolloin heittoveitset ja sitten ne heittää sieltä. Sellaista ei vaan niinku tapahdu. Mutta kuitenkin asiaa sitten ei ole näin yksinkertainen, että onhan Japanissakin löytyy sitten heittoveitsen ja niinku surikenin käyttöä. Ja tähän liittyen sitten voidaan nähdä, että voidaan löytää sellaisia pieniä hyvin marginaalisia efektejä jossain hyvin, hyvin tarkasti määritellyssä tilanteessa. Veitsen heiton taistelullisuuskysymys vertautuu epäsuoraan aineistoon. Että voidaan esimerkiksi ottaa Hans Stallhofferin tämmöinen taistelumanuaali, mikä kuvaa tämmöistä epäsymmetristä tilannetta, jossa sä taistelet ilman keihästä tai miekkaa semmoista ihmistä vastaan, jolla on keihäs. Ja Stallhoffer kehottaa tässä tilanteessa sitten heittämään keihäsmiestä hatulla kasvoille, jotta sitten pääsee lähelle tarttumaan siihen keihäseen ja sitten pääsee lyhyemmälle etäisyydelle ja hallitsemaan sitä vastustaja-asetta niin, että sillä keihäsmiehellä on huomattavasti vähemmän etua siitä asemastaan kuin mitä on silloin, kun se vaan on sen keihänsä kanssa. Ja tässäkin on selvää, että hatulla ei tapeta, vaan sillä hämmennetään. Samaa efektiä saa tietysti aikaa heittoveitselläkin. Joku heittää sua naamaa kohti
jollain terävällä, niin sä et välttämättä halua arpea. Ja helposti sitten reagoi jollain tavalla, yrittää jotain siirtää sinne eteen. Ja tämä sitten sitoo omaa toimintaa ja sitten siihen voi tarttua. Tosin jopa tällaisia hatuheittokikkoja manuaalinsa laittanut Talhoffer näyttää pitävän hattua järkevämpänä heittoratkaisuna kuin veitse heittämissä. Varmaan sen takia, että jos sä heität veitsen, niin sit sulla ei enää ole sitä, mutta sit jos sä heität hatun, niin no, et sä sillä ihan hirveätä taistelumenestystä saa. Ja tässä mielessä tämä veitsen heitto on vähän semmoinen lisäkikka ja likainen temppu, jossa hyvin marginaalisessa tilanteessa siitä saattaa olla jotain hyötyä. Ja tässä mielessä heittoveitsi on vähän niin kuin hiekkaa. Donald McBain, hieno mies, joka toimi elämänsä aikana esimerkiksi parittajana, varkaana ja sotilaana, ja kävi sitten myöskin kaksintaisteluja elämän koulussansa. Ja hän sitten korosti, että kun menee kaksintaistelemaan toisen ihmisen kanssa, niin on hyvä huomata, että toisella ei saa olla takkia päällä, koska vastustaja voi sitten olla tunkenut sinne takkinsa taskuihin hiekkaa ja yrittää heittää tätä sitten silmille. Ja selvää on, että ei tämmöinen hiekaheittelykään ole mitenkään letaalia tekniikkaa, ja sitä ei voi pitää jonain hirveän olennaisena osana, jos haluaa opetella miekkailumestariksi tai semmoiseksi, joka selviää kaksintaisteluista hengissä noin yleensä. Mutta ne on sellaisia kuriositeettilisiä, jotka toimii jossain hyvin marginaalisessa ja tarkasti rajatussa tilanteessa just sen takia, että ne on kuriositeetteja.